Katos Hanna, mikä täällä? Mikä? Emma. Emma. Hanna, ota. Emma. Emma. Hei, kuka se sieltä tuli? Kuka se sieltä tuli? Kuka sinun päässä on? Mikä tuo on sinun päässä? Tuli tänne. Nauru. Älä ota kuvaa, hyvä ihminen. Älä ota kohta voi jää sit telkkarista kattoo sen. Ei vien aina. Mietin vaan. Tätä löllerä tietää. Tulitte taas käymään. Otta. Oot se herännyt nyt. Koira kanssa. Minä lähti just, että pitääkin se juoksuttamaan. Oot herännyt. Ja taas katoo ja miettii. Pitäisiköhän se vierastaa vai ei? Minun pitää mennä polttoon osoitteluun nyt tuo vehkeen kanssa. Mitä se äiti tekee siinä? Mitä? Kun ei tiedä mikä se vehe on. Mitä se tekee siinä? Kahtorolla silinssillä sinun. Minulla ei niinku sitä mikrofonia ole vissiin vielä, niin joku Saasko se äiti että se on tuosta niskassa. Saasko se osoittelee meitä siihen? Mitä mikrofonia se ostaa? Tuleeks Hanna ulos? Tuutko? Nyt pompataan, sit otat jaatiin. No hyvän näköinen. Pitää miuittaa se koira sit käteen, hei. Ei jos sulla on molemmat, niin sit kun... Tää on nyt sulaa tässä. No niin. Otat Otat se Emma tänne. Hanna luo. Tuonne. Yksi tuon Törö kanssa. Vähän korkka. Vieläkö se porkkana ja appelsiini. Nää huuvat tää vettää niin kovasti. Ei se pilkki. Nyt pitää mennä laitaa muuten noin. Anna! Aamun tuoli jokkuu haisi, niin se pitää käydä. Hanna pitää tasapainoa tälleen. Pietsi tasapainoa. Käet pystyssä. Niin. Takapuoli liikaa, missä takapuoli? Missä Emma takapuoli? Missä Emma takapuoli? Aamu, minulla on ihan märkä tää käsini on vanhasta. Mikä siellä on? Mikä? Kaiva. On siellä. Kaiva. On siellä. Onko se hiekas, kun se hiekka valuu, niin hän luulee, että onhan siellä ilman muuta kuin jotain.
Missä Emma? Missä Emma on? Missä? Missä Emma? Pikkasen lähemmin. Niin just, että minkä verran minä lasken. Älä kovin paljon nuolasi. Emma tuli katsomaan. Mikä sinulla on siellä? Mikä se on? Näytää. Yhden kerran siinä posliinit palannut, kun noita sähköpylväistä, niitä posliini semmosia. Se mokelsi hampaissa ja kalisut ja mies yritti saada pois. Eihän hän sitä olisi syönyt, hän vaan kalisutteli hampaissaan. Nyt se on muka jäi liuksi. Olitteko mettässä? Joo. Kuka pien täällä on? Tää pien Hanna-Kais on. Tuo Rami, tuo häkkyrä tuolla. Eikö joku autolamppu ei ulkolamppu? Jääkö selkäpuu? Opas. Jatka. Aja. Tulkahan käy. No niin. Ja haitarit kyytiin. No pitää se haitari olla, että reissuilla pakko sanoo Pekka. Haitari pakko. Muuten ei onnistu millään. Niin se on. Tää lähtis luistamaan tää homma. No Niin, onkohan kun Kari tulisi. tulee Rami kyytiin. Niin. Onko sulla hurru mukana? No ei. Ei oo. Ei oo. Ei oo mukana. Täällä me tuolla sitä rauhaa pyytää, mutta Mitä siellä touhuat? Mitä? Kastelet siellä kukki? Tuolta voi kattava. Joo. Näin vielä. Tuleeko tää vettä? Nyt on niin kiire filmat. Mitä? Kiire filmata ei nytkin. Näytätkö virheistä? Pesulainen vettä pitäisi saada. Tai kuivuu sitä mukaan se vika. Perkki. Oi joo. Kannat sitä nyt. Kannat. Kato. Siinä pidetään. Anna hänen istua siinä. Mä laitan sinne käsin sen niin kyllä. Minä luotan. Kai sinne veepaa mitään. Ei. Ei saa mennä. Mennä. Pitäähän olla varovainen.
Kattoo, missä pyörii. Lintu, äiti.